Oletko yksin vai yksinäinen? Ymmärrä erot ja löydä tasapaino. Tänään kurkistamme mielenkiintoiseen ja moniulotteiseen aiheeseen, yksinoloon ja yksinäisyyteen. Usein nämä kaksi asiaa sekoitetaan, mutta niiden välillä on olennainen ero. Oletko koskaan pohtinut, milloin yksinolo on valinta ja voimavara ja milloin se muuttuu ahdistavaksi yksinäisyydeksi? Tervetuloa hyvä kuuntelija. Minä olen Eija ja edustamani firma on tuttu tunne. Aloitetaan vapaaehtoisesta yksinolosta. Se on ihmisen oma, aktiivinen valinta vetäytyä omiin oloihin, nauttia hiljaisuudesta, keskittyä omiin ajatuksiin tai harrastuksiin. Ajattele vaikka kirjailijaa, joka tarvitsee rauhaa kirjoittaakseen, tai taiteilijaa, joka uppoutuu luomistyöhön yksin. On monia tapoja nauttia yksinolosta. Se voi olla pitkä kävely luonnossa, meditointi, lukeminen, musiikin kuuntelu tai vaikkapa syvällinen pohdinta päiväkirjan parissa. Nämä hetket voivat tuoda selkeyttä ajatuksiin ja auttaa meitä ymmärtämään itseämme paremmin. Yksinolo voi myös vahvistaa itsenäisyyttämme ja itseluottamustamme, kun opimme viihtymään omassa seurassamme. Kaikissa edellisissä esimerkkeissä on kyse toivotusta ja hallitusta yksinolosta. Tällainen positiivinen yksinolo antaa meille tilaa miettiä omia asioita ja tilaa tehdä sitä, mikä huvittaa. Se antaa aikaa palautua omaksi itsekseen arjen paineiden ja myrskyjen jälkeen. Voi olla vahvastikin voimauttavaa silloin, kun voi itse päättää, milloin ja kuinka pitkäksi aikaa yksinäisyyteen vetäytyy. Ihanteellinen tuo tilanne on silloin, kun itse voi hallita sitä kokonaisuutta. Sitä, milloin on yksin ja milloin yhteydessä muihin. Entäpä elämää musertava yksinäisyys? Se ei ole valinta, vaan tunne yhteyden puutteesta. Vaikka ympärillämme olisi ihmisiä, voimme silti tuntea syvää yksinäisyyttä, jos emme koe aitoa yhteyttä johonkin tai joihinkin heistä. Jos näillä ihmissuhteilla ei ole syvempää merkitystä. Toinen puoli asiaa on se, että arjessa tai pyhissä ei ympärillämme olekaan ketään, tai on hyvin vähän ihmisiä, eikä kehenkään heistä ole luottamuksellista syvempää yhteyttä. Yksinäisyys voi olla musertavaa, ja sillä on todellisia vaikutuksia hyvinvointiimme, niin psyykkiseen kuin fyysiseenkin. Yksinäisyyden tunteeseen liittyy usein kaipuu toisen ihmisen läsnäoloon, jaettuun kokemukseen tai tunteeseen siitä, että on ymmärretty ja hyväksytty. Se voi ilmetä suruna, tyhjyytenä tai jopa ahdistuksena. On tärkeää muistaa, että yksinäisyys ei välttämättä kerro mitään kyseisen ihmisen persoonallisuudesta tai kyvyistä. Yksinäinen ihminen ei ole heikko, virheellinen tai epäonnistunut. Yksinäisyys on normaali inhimillinen tunne, joka koskettaa jokaista meistä joskus. Osaa elämässä, osaa kuollessa. Sairaanhoitajana en ole koskaan pelännyt kuolevan ihmisen lähelläoloa johtuen paljolti siitä, että oma äitini kuoli, kun olin 22-vuotias vasta valmistumassa ja olin läsnä, kun hän lähestyi kuolemaan. Näin sen levollisuuden ja rauhan siinä hetkessä. Työuralleni on osunut useita saatteluhetkiä niin syöpäsairaiden kuin vanhustenkin lähestyessä kuolemaa. Osa heistä kokee vahvaa yksinäisyyttä niinä viimeisinä päivinä ja tunteina. Osa taas näkee perheenjäsenensä tai muun läheisensä tulevan heitä vastaan, hakemaan ja iloitsee tilanteesta. Ja sitten on kaikkea siltä väliltä. Kaikki tunteemme ovat oleellinen osa ihmisyyttä, kuin aaltoileva meri, jossa on parempi osata luovia, ettei vene hörppää vettä. Niin kuin meren aallotkin, tunteetkin tulevat ja menevät, välillä suuremmalla, välillä pienemmällä voimalla. Varmaa on vain se,
että niin kauan kuin olemme elossa, niin kauan tunteita tulee ja menee. Joka 4. ihminen kohtaa jossain elämänsä vaiheessa psyykkisiä haasteita. Osalla ne ovat itsestään ohimeneviä psyykkisiä oireita, osa hyötyy terapeutin avusta ja toipuu. Osalla tilanne hoidon puutteen vuoksikin vaikeutuu ja muuttuu pysyväisluontoiseksi. Tuolloin puhutaan psyykkisestä sairastumisesta. Joka 4. meistä on tosi paljon. Hän, joka kärsii yksinäisyysahdistuksesta, ei ole yksin. Heitä on paljon. Palaan siihen, mitä sanoin äsken. Yksinäisyys on normaali inhimillinen tunne, joka koskettaa jokaista meistä joskus. Yksinäisyyden tunteella on meille jokin viesti kerrottavana. Se on esimerkiksi tarve tai meneillään oleva elämäntilanne tai asia, johon olisi hyvä tarttua, alkaa etsiä ratkaisua tänään. Ihmisistä joku kipuilee uran, toinen rahan tai parisuhteen ja kolmas esimerkiksi yksinäisyyden kanssa. Ei tarvitse vaipua toivottomuuteen. Se on normaalia. Tilanteet muuttuvat ja ovat muutettavissa. Menevät ohi itsestään tai niillä henkisiksi työkaluiksikin kutsutuilla neuvoilla ja opeilla, joita saat terapeutiltasi. Niitä pääsee muuttamaan. Tai terapeuttisi kanssa löydät itsestäsi sellaisia puolia, jotka sitten auttavat eteenpäin. Me tuttutunteessa emme tee terapiatyötä, mutta tarvittaessa voimme ohjata yhteistyökumppanillemme. He ovat ammattiterapeutteja. Yksinäisyydenkin tunteet olisi hyvä ottaa vakavasti. Niillä on valtava vaikutus meidän koko elämäämme, ihmistä kutistavasti ja vahingoittavasti, niin kuin jokainen yksinäisyyttä kokenut tietää. Miten sitten voi tunnistaa, onko kyse vapaaehtoisesta yksinolosta vai yksinäisyydestä? Avainasemassa on tunne. Tuntuuko yksinolo virkistävältä ja palauttavalta vai herättääkö se ahdistusta ja kaipuuta? Onko yksinolo oma valinta vai seurausta siitä, ettei ole mahdollisuutta tai kykyä luoda yhteyksiä muihin? Pohdin näitä kysymyksiä. Tunnenko oloni energiseksi ja levänneeksi yksinolon jälkeen vai uupuneeksi ja alakuloiseksi? Olenko valinnut tämän ajan yksin vai tuntuuko siltä, ettei minulla ole muita vaihtoehtoja? Kaipaanko aktiivisesti ihmisten seuraa, mutta koen sen hankalaksi saavuttaa? Onko minulla elämässäni ihmisiä, joihin tunnen aitoa yhteyttä ja joiden kanssa voin jakaa ajatuksiani ja tunteitani? Positiivinen yksinolo voi olla voimavara, mutta yksinäisyys ei. On tärkeää löytää tasapaino näiden kahden välillä. Pitkäaikainen ja toivottu yhteys muihin on ihmisen perustarve. Jos tunnistat itsessäsi yksinäisyyden tunteita, lähesty jotakin yksinäisille tukea tarjoavaa tahoa. Eri kunnissa on tarjolla monenlaisia vaihtoehtoja ja kautta Suomen meille olet tervetullut. Se on helppoa, asuitpa missä tahansa. Videon kuvauksessa on linkki sivustollemme. Muutos parempaan alkaa yhdellä pienellä päätöksellä, ensimmäisellä teolla, yhteydenotolla. Muistathan, että on täysin normaalia tarvita sekä omaa aikaa että yhteyttä muihin, nyt ja tulevaisuudessakin. Ole itsellesi armollinen ja kuuntele omia tarpeitasi. Toivottavasti tämä jakso on auttanut sinua pohtimaan omaa suhdettasi yksinoloon ja yhteisöllisyyteen. Yksin ei aina tarkoita yksinäistä, ja yksinäisenkin ympärillä voi olla ihmisiä, mutta ei aitoa yhteyttä kehenkään. Yksinäisyys ei onneksi ole pysyvä tila.
Meillä kaikilla on mahdollisuus ja oikeus löytää sopiva tasapaino yksinolon ja yhteisöllisyyden välillä ja tuntea aitoa yhteyttä elämässämme. Kiitos seurastasi, kun kuuntelit tätä yksin puheluani. Tapaamisiin.